Hei! Tervetuloa! Minun nimi on Ksenia Ivanova ja tällä videolla esittelen teille meidän ripsienpidennyskoulutusta. Style Workshop Pro Verkkoakatemian ripsienpidennyskurssi on hybridikurssi, eli siinä yhdistyy online-osuus offline-osuuteen. Miten se on rakennettu, kerron siitä kohta vähän lisää. Mutta ensiksi kerron itsestäni. Eli olen Ksenia, olen toiminut ripsiteknikkona jo vuodesta 2015. Oman peruskoulutuksen olen käynyt Pietarissa Aleksandra Petrovalla Applejaam-koulussa. Minä teen myöskin kestotaivutuksia, sokerointeja, vahauksia ja kulmien muotoilua, mutta pääsääntöisesti ripsienpidennyksiä. Minun työssä koen hyvin tärkeäksi estetiikkaan ja turvallisuuden. Tämän takia koulutuksessa minä panostan näihin asioihin ja käytän niiden selitykseen paljon aikaa ja mä haluan, että te kehitytte korkeatasoisiksi mestareiksi, että teille jää se tieto, miten käytetään liimoja, miten liiman saa toimimaan, minkälaisen liiman pitää valita, miten tehdään työ, jos asiakkaalla on raskaat luomet. Voin jatkaa tämän listan todella pitkään, niin nämä kaikki asiat me käydään läpi ja mä haluan, että koulutuksen jälkeen te olette valmiit, te olette varmoja. Tietysti se ei onnistu hetkestä, mutta joka kerta kun te kohtaatte uuden asiakkaan, teette hänelle pidennyksen, te saatte kokemuksen. Mitä enemmän te saatte kokemusta, siitä varmemmiksi te tulette. Ripsienpidennysteoria on todella laaja. Sen takia minä jaoin teorian ja käytännön kahteen osaan, ja teorian minä annan onlineissa, eli maksun jälkeen te saatte pääsyn kaikkiin videomateriaaleihin teoriaan. Te voitte tehdä ne rauhassa, kotona, omalla ajalla, silloin kun haluatte. Voitte tehdä muistiinpanoja, voi laittaa ylös jotain kysymyksiä, jos jotain on epäselvää, minä aina vastaan. Teille tulee täysi tuki koko koulutuksen ajan ja myöskin sen jälkeen. Teorian aikana teille ehkä tulee jotain pieniä kokeita, että minä vaan näen, että edistys ja kehitys tapahtuu ja te ymmärrätte, mitä minä kerron siellä kurssilla. Ja te olette valmiit siirtymään seuraavalle tasolle. Ja seuraava taso on offline-koulutus, eli te tulette paikan päällä, otetaan malli ja tehdään mallille pidennys. Käytännön osa on jaettu 2 päivään. Meille tulee olemaan 2 mallia, koska mä haluan varmistuksen, että te varmasti opitte sen tekniikan. Ripsien pidennys on hyvin pientä ja tarkkaa ja ehkä alussa todella hidasta työtä. Tämän takia alussa me käydään mallinukella. Me ei oteta heti elävä ihminen, vaan meillä on mallinukke. Sen mallinuken päälle te harjoittelette ensinnäkin pinsettien pito, käsien pitoa, kuidun poimimista liuskasta, liiman annostusta, kuidun kastelua siihen liimatippaan ja tällaisia pieniä yksityiskohtia. Ja koska te pidätte pinsetit ensimmäisen kerran elämässä käsissä, se voi olla aika jännittävää. Todennäköisesti teidän kädet tulee vähän tärissemään. Just sen takia, että te vähän rauhoituisitte silloin, kun tulee oikea malli. Teillä olisi vähän rauhallisempi ja varmempi olo. Me ensin käydään mallinukella pidennys ja myöskin poisto. Ja sitten seuraava päivä otetaan toinen malli, te teette hänelle uudestaan pidennyksen ja sen jälkeen tietysti me otetaan kuvia ennen ja jälkeen. Miksi pitää ottaa kuvat ennen ja jälkeen? Te varmaan itsekin osaatte arvailla, koska me tarvitaan näitä kuvia Instagramia varten, mikä on todella tärkeää nykymaailmassa. Tehdä oma sivu, postailla sinne omat työt, videot. Ja minä näytän teille erilaiset kuvakulmat, että te saisitte siitä yhdestä mallista paljon erilaisia kuvia ja saisitte jo täyteen teidän Instagram-profiilin. Ja myöskin siinä videokurssissa onlineissa te saatte editointimateriaalit. Kerron vähän siitä, että miten ne kuvat voidaan editoida, millä ohjelmilla ja tällaista. Ja lopuksi tietysti diplomien sertifikaattien jakoa. Style Workshop Akatemian ripsienpidennyskoulutukset on jaettu 3 erilaisiin pakettiin: Basic, Standard ja Premium. Basic-paketissa on päässyt ainoastaan videomateriaaleihin ilman kouluttajan jatkuvaa tukea. Eli te teette kaiken työn itsenäisesti verkossa, lähetätte minulle kaikki kokeet ja myöskin suoritatte mallityön ihan itsenäisesti kotona ja lähetätte minulle kuvia ja videoita siitä työstä ja minä hyväksyn sen. Tietysti siellä on myös minun tuki ja
voitte ottaa aina minun yhteyttä, mutta koulutuksen jälkeen minun tuki päättyy. Seuraavaksi on Standard, missä on päässyt kaikkiin videomateriaaleihin ja minun jatkuva tuki. Jos te valitsette tämän ensimmäisen paketin, teidän pitää ymmärtää, että se on paljon haastavampi tehdä kaiken itsenäisesti. Teidän pitää olla siihen taito itsenäiseen oppimiseen, mutta sellainenkin vaihtoehto on. Ja kaikista laajin ja kattavin on premium-taso. Siinä on päässyt videomateriaaleihin, jatkuva kouluttajan tuki sekä 2 lähipäivää, eli se on täysi ripsien pidennyskoulutus. Ja kaikkiin paketteihin, Standard, Basic ja Premiumiin kuuluu aloituspakkaus. Juuri sen takia, että koulutuksen jälkeen te pystytte heti aloittamaan harjoittelun ja ottamaan asiakkaita. Eikä teidän tarvitse itse etsiä ja koota itselle aloituspaketin, mikä voi olla alussa hyvin haasteellista. Jatkuva kouluttajan tuki tarkoittaa sitä, että maksun jälkeen me lisätään teidät yhteischattiin, missä te pystytte esittelemään minulle kysymyksiä tai muuten vaan jutella ja katsoa, mitä muut opiskelijat ovat kysyneet minulta ja mitä olen vastannut heille. Ja pääsy chattiin on ikuinen, eli minä en tule poistamaan teidät sieltä. Te pystytte aina tulla juttelemaan minun kanssa, jos teille tulee kysymyksiä. Jos te päädytte valitsemaan Basic tai Standard-paketin ja myöhemmin tajuatte koulutuksen jälkeen, että te haluaisitte lähiopetuspäivän tai päivät, te pystytte kyllä lisäostaa sen myöhemmin. Laittakaa meille vaan viestiä. Tietysti, jos te valitsette Premium-paketin, niin se tulee olemaan edullisempi. Ja tarkemmin meidän verkkokoulutuksen sisällöstä voitte käydä lukemassa meidän nettisivuilla. Siellä löytyy luettelo kaikista osa-alueista, mitä me käydään teoriassa läpi. Ja tällä hetkellä minä uusin meidän koulutuksen jatkuvasti. Eli nyt siellä jotain on vielä vanhoja videomateriaaleja ja heti kun mä saan uuden tehtyä, niin mä lataan sinne alustalle uudet videomateriaalit. Eli pian se on uusittu täysin kokonaan uudeksi ja ajantasaiseksi. Näin. Siinä oli kaikki. Kiitos, että kuuntelitte. Jos teille heräsi kysymyksiä tai te olette kiinnostuneita, niin laittakaa meille vain viestiä tai täyttäkää lomake ja tervetuloa meidän koulutuksiin.